Hei! Tervetuloa! Hei. Hei vain kuumaa. Hei vain Katri. Hei vain. Missä me ollaan? Me ollaan meidän studiolla Helsingissä. Tärkeä paikka meidän bändille ja meidän musiikille, koska sitä syntyy usein tässä huoneessa. Jokuhan sanoisi, että täällä se taika tapahtuu. Te olette ollut ystäviä pitkään ja olette puhunut siitä, että ystävyys on teille myös tosi tärkeä juttu. Niin kuinka vaikeaa on tehdä töitä ystävien kanssa? Maailman vaikeinta. Ja samaan aikaan meidän yhtyeelle se on myös edellytys, että bändissä oleminen on sille aika henkisesti sellaista niin kuin haastavaa. Niin mä luulen, että ilman sellaista ystävyyden tuomaa liimaa me oltais kyllä pistetty niin kuin kamat pakettiin jo vuosia sitten. No minkälaiset teillä on silleen roolit bändissä? Esimerkiksi ihan työnjako, mutta ylipäänsä minkälaiset roolit? Työvais mä teen niinku yhtyeen visuaalista puolta. Kansia, vaatteita, tollasta. Konseptoin logot, kaikki merkka. Ne on niinku se mun pihvi. Mä teen meidän laulujen tekstit ja on niin kuin väkevästi siinä sävesaan asiassa kiinni, jos niin voi sanoa. Mä oon sitten taas noissa meidän tuotannoissa paljon läsnä. Sitten mä vastaan meidän livessä tapahtuvista asioista, minkälaisia meidän keikkojen draamankaaret on ja mitä asioita lavalla soi. No jos heittää silleen tavallaan ton musahomman ja artistiuden pois, niin minkälaiset roolit teillä on ylipäänsä niin kuin silleen ihmisinä tai ystävinä? Mä koen, että mä oon itse sovittelija. Joku voisi sanoa konfliktikammoinen, mutta mä itse sanon diplomaattinen ja sovitteleva. Me ollaan molemmat konfliktikammosia. Sä oot sovittelija ja mä oon silleen konfliktitilanteesta karkaava. Sä koettelet hermoja silloin, kun sä rupeat mököttämään, koska mä en tavallaan kestä semmoista. Ja sitten me ollaan yritetty opetella purkaa niitä tilanteita, kun jotenkin leikkaa kiinni. Milloin mulle on vaikea hyväksyä se, että nyt meillä on joku haaste ja sun on vaikea sanoa, että sua vituttaa. Niin sitten on sellaisia tavallaan syntynyt sellaisia mekanismeja, että mikä sua ärsyttää, ei mikään. Puhutko totta? No en puhu totta. Se pitää meitä pystyssä, että me puhutaan vaikeista asioista. Aarnilla on mun mielestä sellainen, niin kun hän kantaa sellaista tavallaan näkymätöntä huolenpitoa meidän niin kuin yhtyeestä. Et me varmaan molemmat pystytään niin kuin nojautumaan Aarniin haasteiden hetkellä. Miten te olette saanut rakennettua ylipäänsä niin silleen vahvan tommosen keskinäisen luottamuksen? Ehkä ihan vaan tekemällä, että se varmasti niin kuin joku rakkaus ja kiinnostus musiikkiin meidät yhdisti ja ollaan vaan koettu parhaaksi se, että tää tulee menee hyvin, jos me vaan niin kuin pidetään huolta myös tästä ystävyysaspektista tästä. Joo, kyllä se aika on tehnyt tosi paljon, että me ei enää tavallaan kompastuta jokaisen kuoppaan, joka tulee eteen, koska meillä on ehkä joku kokemus siitä, että miten niistä on aikaisemmin selvitty. Se on todettu niin kuin välttämättömyydeksi, että me luotetaan toisiimme. Mä en tiedä mitään niin siistiä kuin se, että meillä on tällainen yhtye. Ja se vaatii luottamusta. Se ei muuten toimi. Miten te olette silleen löytänyt sen, tai kun puhuitte, että semmoinen avoimuus ja rehellisesti puhuminen ja tunteista puhuminen on niinku semmoinen tosi tärkeä juttu, niin miten te olette jotenkin löytänyt ne oikeat toimintatavat ja miten toi on vaikka auennut teille silleen ajatuksena? Meillä on fiilisrinki Okei. aina treeneissä. Vuorotellen käydään fiilikset läpi, mikä painaa, mikä tuntuu hyvältä. Ja sitten reflektoidaan. Ja se on kyllä tehnyt tosi hyvää. Se on tehnyt. Me ei siis aina olla tehty fiilisrinkiä, että sekin tuli vähän sellaisesta, että ei oltu hirveän avoimia. Me oltiin tosi paljon tekemisissä, mutta sitten ehkä unohtui siinä kysyä kaverilta, että
niin kuin oikeasti miten sul menee. Ja se konkreettinen tajuaminen tapahtui sitä kautta, että siis kukaan bändistä ei tiennyt, että Johannes on siis muuttanut. Okei. Sitten tää oli semmoinen, hei, että nyt tässä menee joku väärin, että miten tätä voisi alkaa. Niin sit, niin kuin, koska ollaan tosi organisoitu bändi ja tosi kalenteri-ihmisiä, niin sitten me laitettiin kalenteri ihan ylös, että nyt ruvetaan pitää fiilisrinkiä, että pysytään kärryillä toistemme. Esim. Asuinpaikasta. Niin, just näin. Se on ollut aika toimiva semmoinen neutraali työkalu myös siihen, että sit jos aistii jotain niin kuin outoa tunnelmaa tai joltain jotain sellaista ulosantia, että onkohan joku huonosti, niin sitten se on semmoinen puettu sellaiseksi kivaksi, että hei, laitetaan yhteinen fiilisrinki. Ja ihannetilanteessa sinne ei ole niinku aikarajaa. Voi vuodattaa niin paljon kuin tuntuu, että pitää vuodattaa. Jep. Tai olla vuodattamatta. Niinpä. Millaista kommunikointia te käytte keskenänne? Me ollaan kyllä tosi paljon koodeissa. Kyllä. Koko ajan ja tää oli meidän ainoa työtila aluksi, mutta sitten meillä rupesi niin kuin neliöt ja tunnit loppuu kesken, niin Jonttu siirtyi 5 metriä niin kuin käytävää tohon suuntaan ja heti muuttopäivänä mä kävin, sä voit näyttää, tuli ikävä, niin mä... Redin kallein radiopuhelin. Haloo Jonttu. Se tulee suoraan mun huoneeseen ja sitten me just myös fiilisteltiin sitä, että tää on siksi parempi kuin puhelin, koska tää ei niinku kysy lupaa. Ei. Ei voi estää. Voi vaan alkaa puhua toiselle. Kyllä. Ja nämä on siis 247 päällä, että sit kun toisella on asia, niin se asia tulee kuulluksi. Eniten käytetään siihen, että mennään syömään ja sitten toisiksi eniten vitseihin ton välityksellä. Sitten se on hauska. Sä et edes kuule sitä reaktiota, mutta sä tiedät, että se nauraa siellä. Mä haluaisin, että jotta kaikki pääsee vielä tutustumaan teihin paremmin, että te voisitte vähän silleen kertoa toisistanne. Mä aloitan sanomalla, että Jonttu on Suomen hauskin rumpali. Ihan siis sietämättömän hauska. Helposti. Mä oon myös tosi itsevarma siitä, että mä voin myös niin kuin hyvin kutsua itseäni Niin, se on Suomen kyllä hauskimmaksi rumpaliksi. Se ei niin kuin tuota mulle vaikeuksia. Hyvä. Mun mielestä Jonttu on sen lisäksi niin kuin tosi sydämellinen. Se on niin kuin, se huumorin kuori on tosi väkevä, mutta sen läpi tavallaan tihkuu semmonen lämpö. Jonttu on tosi liikkis. Pari viikkoa sitten se linkkasi mulle sähköpostissa, että nyt Akuankan saa tilattua puoleen hintaan. Ja mä olin silleen, että mä en ikinä lue Akuankkaa tai edes sarjakuvia, että on joku ihan sairas vitsi tai sit mitä. Ja sit sä vastasit jotenkin, ja vielä että se on sähköpostissa, jotenkin niinku aivan järjetöntä. Että mä ajattelin, että sä voisit tilaa Akuankan, niin mulla tuli niin sellainen, että rakas, mä en lue Akuankkaa. Vielä. Vielä. Nyt on hyvä diili. Joo. Johannes on superahkera. Tosi nöyrä, niin siksi ei antaisi itselleen tällaista krediittiä, mutta siis myös ihan superlahjakas biisintekijä. Ihan niin kuin, jos pitäisi laittaa jotain veikkauslistaa tulevista legendoista, niin kyllä sä oot korkealla mun listassa. Kiitos paljon. Et korkein. Niin. Sun jälkeen kärkikahinoissa. Kuten aiemmin mainitsin, niin siis mun lempiyleisö, koska naurat kaikelle, mitä sanon. Ja sä oot tosi empaattinen. Sä oot ystävänä kärsivällinen ja lempeä. Johannes on loputtoman välittävä. Johanneksella on aina aikaa ystävilleen. Aina kun on hätä, niin Johannekselle voi soittaa. Mä arvostan Arnis sellaista niin kuin, rauhallista harkitsevaisuutta ja sellaista sitkeyttä. Hän on se tavallaan, tää on tyyli jostain Spinal Tap-elokuvasta, mutta Arni on haalea vesi meidän välillä. Silloin kun tavallaan syntyy kitkaa. Arnis on sellaista jotain viisautta, joka saa sitten niin kuin esimerkiksi tekee siitä mulle sellaisen ihmisen, että jos olisi joku niin kuin
joku asia vinossa tosi syvällä, niin mä uskon, että me pystyttäisiin jotenkin jumppaa sitä kondikseen. Ja se liittyy just siihen luottamukseen ja sellaiseen. Kohta tulee itku. Arni on ihana. Kyllä. Saa tulla. Mut sit on myös silleen, että Arni on se tyyppi, jolle mä soitin vaikka tänäkin aamuna, että mitä mä laitan päälle, kun meitä kuvataan. Että mä en tiedä, että auta. Ja se on sit silleen, että jos saisit sanonut, että uimahousut ja kumisaappaat, niin mä olisin laittanut. Että se luottamus on myös tosi vahva silloin, kun Arnilla on joku näkemys jostain asiasta, niin mä annan sille kyllä tosi paljon painoarvoa. Mikä on teidän UMK-fiilis tällä hetkellä? Peukku, yes. 3 peukkua. Joo. Jännittynyt. Uskalias. Rohkea. Loivasti kaistapäinen. Wow, hieno. Joo. Tähän mennessä tää on ollut kyllä ihan mahtavaa. Et yleensä silloin, kun me otetaan itsellemme tai joudutaan jonkun projektin kynsiin, niin sitten se niinku aktivoi meissä sellaisia niinku hyviä puolia. Hei, kiitos ihan sikana teille. Kiitos ihan sikana sulle. Ja tsemppiä. Kiitos paljon. UMK-finaali, lauantai, 25. helmikuuta. Katso. Ja valta on myös sinun, joten muista äänestää. Äänestä vastuullisesti.